Joo. No niin, Totta. No. Seuraajat on lähettänyt sulle kysymyksiä. No. Ne on vähän sillä tavalla, että kissa vai koira? Ja sit sun pitää sanoa, kumpi on sun mielestä parempi ja perustella se. Eli aloitetaan. Maaseutu vai kaupunki? No kaupunki. Miksi? Sen takia, kun on tässä nyt tullut kaupungissa oltua jo monta kymmentä vuotta, niin ei sitä nyt oikein maaseudullakaan enää väliin haluta lähteä. Mun mielestä tämä Valkeakoski on kyllä enemmän maaseutu kuin kaupunki. Varsinkin tämä osa, missä sä asut. No niin, no sää on kyllä semmoinen ihan takapaju. Sitten, kirjat vai lehdet? No lehdet. Niin, sä luet lehteä niin, joka aamu. Niin, minä luen lehtiä. Korvapuusti vai omenapiirakka? Omenapiirakka. Miksi? No sen takia se on hyvä maku ne kahvin kanssa sitten syödä. Lumityöt vai nurmikon leikkuu? Joku tuntee sut hyvin. Nyt tällä hetkellä en pysty tekemään lumihommia, mutta kesällä on kyllä ihan hyvä, kun tämä jalkakin kerkee parantumaan siihen mennessä, niin kun sitten niitä nurmikon leikkuu. Noniin. Oma koti vai matka? Oletko mieluummin kotona vai matkalla? Kyllä minä enemmän kotona mieluummin viihdyn. Niin mä vähän ajattelin. Entäs tämä? Suklaa vai salmiakki? No suklaa. Entäs sitten suklaa vai lakritsi, koska sä tykkäät lakritsista? No kyllä lakritsikin menee. Niin, mä luulen, että sä tykkäät siitä. Mm. Mustikat vai puolukat? Puolukat. Niin, sä teet puolukkahilloa. Kyllä, se on minun mieleen varia. Et ole kyllä pitkään aikaa tehnyt pakkasessa. On kaikki viime syksyn puolukat vielä. Onkohan ne vielä? On. No sitten pitää ruveta nyt sitten tekemään. Villasukat vai tohvelit? Mun vastaus kyllä, on selkeä. Villasukat. Sä et kumpaakaan käytä ihan hirveästi. No en hyvin paljon käytä, mutta... Mä käytän villasukkia joka päivä. On mulla tuolla kyllä, minä olen pitänyt villasukkia jalassa. No hyvä. Joo, kyllä niin kannattaa pitää. Varsinkin sinä, kun sanot usein, että nyt vetäät jaloissa niin, tuntuu. Niin, niin, kyllä. Se olisi villasukat vaikka jalassa. Vaikka nyt niin... ei ole tällä ei hetkellä. Ei ole, eikä sulla usein ole. Ei ole, mutta kyllä illalla minä pistän yleensä aina sitten ja kyllä se ei sitten kolotus tule jalkoihin. Hyvä, se on hyvä. Kalakeitto vai lihakeitto? No kyllä se molemmat maistuu, mutta kyllä se lihakeitto. Mm. Okei, nyt on vaikea. Kahviin kermaa vai kauramaitoa? Tavallista maitoa. Mä arvasin! Mutta mites näistä kahdesta vaihtoehdosta? No en minä tiedäkään. Molemmat käy kyllä. Se on ihan totta. Okei, lumisade vai vesisade? No ei oikein mukavaa ole kumpikaan, mutta jos nyt kumpi pitäisi hyljätä, niin vesisade. Minkä takia? No sen takia se on, kaikki paikat kastuu sitten. Ja... Niin se on ihan hyvä, sä sanoit ainakin ennen, että marjapensaat tulee kasteltua. No niin. Niin mun mielestä se oli hyvä syy sille. No. Mä tykkään lumisateesta, mä en tykkää loskasta tai tämmöisestä räntäsateesta. Mm. Okei, virret vai tanssimusiikki? Kyllä se tanssimusiikki on minun mieleen. Vaikka kyllä niitä laulaa pitää niitä virsiäkin. Mm. Ei, tuon mä kysyin jo. Pipo vai lippalakki? Molemmat käy kyllä, mutta... No, pipo. Pipo? Mm. Se pitää vähän lämpimämpänä. Mm. Joulu vai juhannus? Molemmat on joka vuosi. Tai kumpi on kivempi? Kumpaan sä odotat enemmän? No kyllä se joulu sitten. Minkä takia se on kivempi? No se on. Tuo on sitten... Poppoota on koossa sitten ja mukavasti menee sitten. Mm. Joulu on varsinkin semmoinen, että mun mielestä ikäihmisiä muistetaan, kun taas juhannuksena sä oot usein yksin. Niin, että tosiaan ei. Ei kukaan tule hakemaan. Ei tule hakemaan, eikä
Eikö ole huitakaan lähteä minnekään? No, oletko viime muutama kerta ollut meidän mökillä ja sitten oltiin kerran siellä veneellä? Se nyt on tietysti, mutta harvemmin. Harvemmin, se on totta. Mm. Jouluna useammin on ohjelmaa. Mm. Lihapullat vai nakit? Lihapullat. Nuoruuden into vai vanhuuden viisaus? Kumpikohan se nyt olisi? No, vanhuuden viisaus. En tiedä, onko se viisautta vai mitä se on. Mun mielestä se oli hyvä, kun me luettiin se sarjakuva lehdestä tänä aamuna. Että minä olen niin viisas. Olen vaan unohtanut kaiken, mitä tiedän. Se oli aika hyvä. Näin on. Laulaminen vai tanssiminen? Laulaminen. Valokuvat vai videot? Mites tuo nyt olisi? Kumpaa katselet mieluummin, valokuvia vai liikkuvaa kuvaa? Liikkuvaa kuvaa. Huuliharppu vai haitari? Se onkin hyvä kysymys sulle. Molemmat on olemassa minulla, mutta kun ei ole kerennyt paljon harjoitella, niin niitä se on sitten vielä tuolla jossakin vaiheessa, että kun olisi sen verran aikaa, niin hanuri olisi kyllä minun mieleeni kappale. Taikka soitin. Soitin, niin. Mm-hmm. Joo, ja sä rakastat niitä haitarikappaleita. Joo, myöskin. Kyllä. Aha. No kyllä selkeästi ihmiset tuntee sut hyvin ja on sua miettinyt hyvin, koska seuraava kysymys on kaurapuuro vai ruisleipä? Kaurapuuro. Selvä. Aamulla heti ani varhain. Kyllä. Kello 6 aikaa. Se on aikaisin. Mm. No entäs sitten ruisleipä vai Karjalan piirakka? Karjalan piirakka. Eli ruisleipä häviää tämän erän. Mm. Piimä vai maito? No maito. Et ole piimää juonut pitkään aikaa. Pitkään aikaa en ole juonut. Suklaa vai karkki? Minä vähän yritän molempia vähän valtaa. Että mä luulen, että näistä voittaa pullapitko. No, jos joku makeinen pitää valita. Niin, kyllä. K-kauppa vai S-kauppa? K-kauppa vai S-kauppa? Eli Valkeakoskella meillä on City Market vai sitten se S-market, missä sä käyt? Minä käyn S-market. Niin, käyt jostain syystä. Mm. Onko se nyt bonusten takia? En minä tiedä mikä, mutta se vai on se vaan tutumpi? Ihan siellä minä olen löytänyt ne sieltä, mitä tarvii. Niin, ehkä sen takia. Mm. Tekstiviesti vai puhelu? En minä osaa kumpaakaan. Osaat. Kyllähän sä paljon soitat kavereille. Ja, mutta ei, no puhelu. Tekstiviesti. Häh? Tekstiviesti. Silloin kun tulee, niin kyllä minä sen osaan ottaa vastaan, mutta en harvemmin minä osaan lähettää. Mutta etkö sä nyt enemmän puhelusta nauti? No kyllä, kai se nyt on, mutta no kyllä. Mä sanoisin puhelu sun puhelu. Koska kyllä sä osaat tekstiviestin lukea ehkä joskus, mutta puheluitahan sä soittelet paljon. Kyllä, eilen illalla viimeksi puoli tuntia ainakin. Ainakin, niin. Sitten radio vai televisio? Molemmat pelaa tässä selän takana ja sitten toinen sitten, milloin on, niin sitten tuolla on televisio. Niin no kumpaa teet mieluummin, kuuntelet? Molempia. Molempia. Ja sitten tämä on kuulemma, tämä on viimeinen kysymys, on kuulemma lasten suosikkikysymys. Mm-hmm. On Messi vai Ronaldo? Ne on kaksi jalkapalloilijaa. Ai jaa. Tunnetko niitä? En tunne. Kyllä minä nyt Messi on ja Ronaldo on molemmat hyviä pelaajia. En sit osaa sanoa sen, arvostella sen kummallisemmin. Hyviä pelaajia kumminkin. Jalkapallopelaajia. Kyllä. Sen sä tiesit. No niin, selvä. Joo, tässä oli kaikki kysymykset. No hei, vastaa nyt vielä viimeisenä sen, minkä mä kysyin. Eli kissa vai koira? No kissa. Ja minkä takia? No sen takia kyllä se tosiaan se on jollakin tavalla niin kuin minäkin voisin sitä täällä pitää kotona, mutta en minä koiraa rupea kyllä pitämään.
kotona. Sä kyllä tykkäät koirista kaupungilla, kun näet. No, se on semmoista, mutta en minä nyt mene sinne pahemmin taputtamaan. Että välillä. Siinä tarttuu sitten pölyt ja sitten... No se on totta, se on tosi ystävällistä, että arvo tai ajattelet mun allergioita. Niin, niin ja kyllä se minullekin varmaan rupeaa kaivenemaan sinne nenästä. Ja rupeaa tämä yskiä. Semmoinen. Kiitos näistä vastauksista. Kiitos sinulle.